Keski-Suomen suurin ja vanhin urheiluseura on Äänekosken Huima. Tänään käydäänkin Intona liikkeelle -sarjassa tutustumassa Huiman monipuoliseen liikuntatarjontaan ja haastatellaan heidän puheenjohtajansa. Tervetuloa mukaan. Äänekosken Huima, Keski-Suomen piirin vanhin seura, perustettu 1904. Jäseniä lähes 3000 ja 12 eri lajijaostoa. Seuramme budjetti on 2013 noin 700 000, johon ei ole laskettu talkootyöosuutta ollenkaan. Huima on yksi suurimpia suomalaisia seuroja. Huima tunnetaan ympäri maailmaa ja seuramme urheilijat ovat erittäin haluttuja erilaisiin tempauksiin ja mainostarkoituksiin. Päälajeina meillä on koripallo, jalkapallo ja etenkin voimailu, jossa tulee useana vuonna MM, EM, PM ja SM-mitalleita roppakaupalla. Koripallo tietysti kirkkaimpana tähtenä. Naiset pelaavat mestaruussarjaa. 2003 voittivat Suomen mestaruuden. Suomen Cupin voitto on tullut 1996 ja 2008. Sitten jalkapallossa olemme pelanneet ykkösdivisioonatasolla. Hiihdossa Timo Kuorelahti voittanut Suomen mestaruuden 1991. Ja lukuisat juniorimme niittävät mainetta sitten palloilujoukkueiden osalta. Meillä on noin 250 koripalloilijaa ja saman verran 250 jalkapalloilijaa. Huima tunnetaan laajasti myöskin kulttuurin saralla. Me olemme erittäin aktiivisesti osallistuneet kaiken näköisiin teatteritoimintaan ja tämmöiseen näin. Onpa seurallamme ollut tuolla 1960-luvulla oma sirkuskin, joka silloin hankki varoja seuralle ja piti seuraamme pystyssä. Nykyisin suurimpana haasteena on taloudellinen asia, ohjaaja-vetäjä-asia ja samoin tila-asia, joka on ehkä kaikista merkittävin. Emme saa niin paljon salivuoroja kuin harrastajat vaatisivat ja tämä on pullonkaulana täällä Äänekoskella ja Huimassa etenkin. Kaupungille kuitenkin täytyy antaa tunnustus ja kiitos. Salivuoromme ovat maksuttomia, joka helpottaa huomattavasti seuramme työtä varainkeruussa. Ja mitenkä Huimaan pääsee sitten harrastamaan lajeja? No, etupäässä harrastamaan pääsee seurassamme silleen lajeja, että ottaa nettisivujen kautta yhteyttä asianomaisen lajin vetäjään. Siellä on sähköpostiosoite, puhelinnumero ja sinne kun ottaa yhteyttä, niin siellä valmentajat ja jaoston puheenjohtaja kertovat sitten asianomaisen lajin harjoitusvuorot ja vetäjät. Tällä hetkellä harrastaminen junioritasolla on erittäin edullista. Meillä on pienet juniorimaksut, jotka sisältävät sitten edustusjoukkueihin peleihin pääsyn ja sitten muutaman turnauksen. Ja siihen päälle, kun laitetaan sitten lisenssi- ja vakuutusmaksut, niin sillä pääsee alkuun. Huimassa on tarjota kaiken ikäisille kaiken näköistä toimintaa. Ikääntyville ihmisille meillä on erilaisia harrasteita, lentopalloa, kuntojalkapalloa. Sinne ei ole erillistä maksua, riittää kun ottaa vain vetäjän yhteyden ja tulee mukaan toimintaamme. Huimassa voi harrastaa muutakin kuin kilpaurheilua. Meillä on moni urheilija, jonka urheiluura on hiipunut pikkuhiljaa, niin löytänyt tiensä sitten meidän toimitsijapöydän taakse. Samoin tarvitsemme useasti järjestysmiehiä eri tilaisuuksiin, mainittakoon tässä Nesteralli, Kuninkuusravit ja niin edelleen. Yhden koripalloottelun toimitsijakaartiin täytyy löytyä 20-30 eri toimitsijaa, kirjureita, järjestysmiehiä, lipunmyyjiä. Elikkä huippu-urheilu ei ole Huiman päätavoite. Päätavoitteemme on liikuttaa äänekoskelaisia ihmisiä ja tarjota heille liikuntaa ja elämyksiä eri muodoissa. Valmentajia kaivataan jatkuvasti Huimaan. Tällä hetkellä Huimassa on löysellä mittarilla mitattuna noin 170 valmentajaa. Osa on koulutettu aivan huipputasolle ja suurin osa on oman harrastuksensa jälkeen löytänyt tiensä valmentajaksi. Lapset ovat erittäin innostuneita Äänekoskella liikunnasta ja onpa täällä liikuntatalolla nähty lapsia, kun heiltä kysyy, että mikä heidät motivoi tänne, niin he sanovat, että he haluavat olla Huiman hoidossa täällä näin. Joskus on vanhempien kanssa otettu sitten yhteen näistä läksyasioista,
että onko koripallo, jalkapallo tärkeämpi kuin koti ja koulu. Ja seuran kanta on tässä ollut aina ehdoton, että ensin koulu ja koti ja sitten tulee koripallo vasta tähän. Eli kyllä me ymmärrämme tämän yhteiskuntavastuun myöskin tältä puolen, että lapset tahtovat usein lähteä sinne liikunnalliselle tielle ja unohtaa nämä kouluvelvoitteet, mutta seuran täytyy sitten muistuttaa valmentajien suulla, että näin ei toimita meidän seurassamme. Sitten erillinen asia, vielä tämmöinen työllisyysprojekti, mitä Huima on pyörittänyt useita kymmeniä vuosia. Huiman on ensimmäinen tukityöllistetty henkilö, palkattu 1979, ja sen jälkeen Huima on kantanut yhteiskuntavastuuta myöskin tästä työllistämisestä. Esimerkiksi viime vuonna 2012 työllistimme 23 eri ihmistä Äänekosken Huimaan palkkatuella. He ovat olleet suuri apu meidän toiminnassa ja me olemme myöskin pystyneet auttamaan sitten Äänekosken suurta työttömyyttä omalta osaltamme. Sieltä on löytynyt erittäin hyviä ja motivoituneita työntekijöitä ja usein ihmettelen tuolla toimistolle, että kuinka he voivat olla työttömänä, kun ovat näin hyviä työntekijöitä seuran kannalta. Ja sitten talous, mikä on aina tapetilla. Huimaa ei voida sanoa, että Huima elää rikkaasti ja leveästi, mutta aina olemme pystyneet velvollisuutemme hoitamaan niin pelaajien, toimitsijoiden kuin muidenkin yhteistyökumppaneidemme suhteen. Huimalla on vuositasolla noin 300 tukijaa, joista noin 70 on sitten suuremman luokan tukijoita, mistä kerätään lähinnä koripallo- ja jalkapallojoukkueen rahoitus. Äänekoskella liike-elämä on suhtautunut Huimaan aina myönteisesti ja pienemmätkin liikkeet kantavat kortensa kekoon ja sen takia meistä pidetään täällä, koska meille jokainen tukimarkka on yhtä tärkeä. Samoin katsojien tuoma pääsylipputuotto on Huimalle äärettömän tärkeä. Jatkuvassa kiristyvässä taloudellisessa tilanteessa taistelumme näistä euroista tulee entisestään olemaan kovempaa ja seurassa on muutaman kerran ollut täysipalkkainen toiminnanjohtaja, jonka päällinen tehtävä on kerätä varoja asianomaisille lajille tai joskus jopa koko seuralle. Valitettavasti kiristyvä tilanne johtaa vääjäämättä siihen, että joudumme perimään juniorilta juniorimaksuja ja vuositasolla aina niitä korottamaan. Mutta tämä johtuu yksinomaan siitä, että harrastaminen maksaa, lisenssit maksavat, vakuutukset maksavat ja pelireisut maksavat. Kuten kaikki työnantajat tietävät, niin Huimakin joutuu maksamaan näitä sosiaaliturvamaksuja ja vakuutusmaksuja useita kymmeniä tuhansia siitä, että työllistää ihmisiä. Huima on kaikki velvoitteensa hoitanut ja siinä mielessä meidän on hyvä ja helppo toimia Äänekoskella, koska tiedetään, että meillä ei ole minkäännäköistä verovelkaa eikä velkaa paikallisiin liikkeisiin. Oh, Äänekoski. It's a small town, but I enjoy being here. It's my home away from home. I'm from Florida originally, so in the summertime I enjoy being here. Wintertime I don't like it so much because I'm a Floridian and I love warm weather, but you know, I enjoy being here. It's my home away from home and the people work hard here, so that's why I'm in the gym today working hard to represent the people in Äänekoski. Club Huima is one of the best clubs here in the women's top league, and not only that, they represent the men's club as well. The people here work hard, they're loyal, and you know, I've been here for so many years, and I think I wear Huima on my sleeve, not only my sleeve, but in my heart as well. So I just enjoy being here. The people here are very nice. It's one of the better clubs, like I said, and what other better place to play is Club Huima.